Autoilusta. Asiaa aina ajankohtaisesta asiasta autoilusta. Aivan autoilun alussa ajelivat avuttomin ajopelein aateliset arvokkaita ankeata ajouraa alta asukkaiden akkunoitenkin ansaitakseen arvostusta. Alkoipa aika automobiili aatelisten autoillessa. Ajan myötä armeijatkin autoistuivat. Ajelihan armeijamme ankeana aikanemma aivan asti aunukseen. Automiesten ajellessa asemiehet armotonna ammuskeli ahkerasti aukoillen ajoväylää. Aseveljet auttelivat. Automiehet auttavaiset auttoivat ajeskellen autokuormain ammuksia. Aukenipa ajoväylää aselasteet ammuskuormain ambulansseinkin ajettavaksi. Aiheutuupa ajat asuttamiseen. Asutettiin ahomaita aivan paha aapojakin. Ansiosta armeijamme alakynteahtistelun antaumatta alistetun. Autoilijat auttelivat asioilleen ajeskellen asutuskeskuksen asukkaita aapamaiten. Auttelivat alaluokkaakin alkohonkiasioita. Aurailivat autoteitä. Asutusten ahtaalaiset avattiin aamusella anivarta. Aukenihan ajoura arvokkaille autoillekin. Aatteillekin ajahenki. Ajatuksin arvosteltiin Amerikkaa, ahkerinta auttajamme. Aattehella ajan hengen. Ammatiksi ajettiin Amerikan autosilla. Arvostettiin ajeluita, armainensa ajettavia. Aukenihan ajan tullen aika aivan autuampi autoilulle. Aurinkoiseen aikaiseen asenneltiin asfalttia autoteillemme avuksi. Voituivat aikamiehet asfalttia asetaessaan ahkeroiten aamuista asti. Värimiehet alkoivat ajaa asfalttia asioilleen arvokkailla autoillansa. Ajautuivat ahnehimmat ahneutensa ansiosta ahdinkoonkin. Aiheutuupa astmaakin autoilumme ansiosta. Aortankin ahtaumia ahnaamille ajureille. Arvioitiin, ajateltiin. Ahtetahan aerosolit ahtaisiin astioihin. Annostellaan automaalit ansaitsemaan arvollisen. Autotehtaan asentajat asentelee ahtimia automaateja autosiin. Autokuskit ajelevat ahtettuinen autoidensa aimo miellä asioille. Ajelevatpa alaikäisetkin. Aiheutuupi ansionmenetystä aikuisille ammattiajaville. Avautuvi atmosfääriin aukot aivan ammottavat autohomma ansiosta. Avaruuden aurinkokin alkaa join ahtistaa autostakin asuvaa. Ahtistaakin alvariinsa avuttomia aavikoiden asukkeja. Alkais aattelee aikoinansa ammatikseen aattelevat
aateikoineen ahertavat annostelle aatoksia. Aukeako aamunkoi? Amazonin aarnimetsät aukioina. Autioina asumukset. Avaroina aavikot. Avartuen ainiaa